siellä. Joku nimi äsken tässä oli. Tätä en kyllä muista. Niinkä muistuttiin sitä, kun Milloin Toyota lähtee kehiin? no, minkä se jatkuu, tuonneko se liikkuu. Milloin Toyota lähtee kehiin? Joo. Juuri näin. Tää on sitten se, kun emäntä on niin varantoja. Kiitettävän tarkkaan työskentelyä tuo on. Kyllä, siinä jo. Mä lähimmäisen taidolla kattelin, että tuleeko sieltä. Se käänti vielä tohon aivan yleisön viereen. Kyllä se on jätkällä jo muutenkin aika hullua toimintaa. Kyllä, siellä on hyppyjä aika rohkeasti. Ja sieltä on seuraavana ainakin liikkeistä päätellen tulossa Sideways Drift-tiimi. Ami Aalto. Ja jonkinlaista huhua kuultiin. Annetaanpa iso käsi Ami Aaltoon. Hyppyn aikana ei tullut, mutta heti sen jälkeen alkoi tuulemaan. Se on helppoa, kun tuon hallitsee. Tietää on mulla niin huonot jutut, että mä mikro alkaa videolla. Joo, siellä äänimies on vähän laittaa välillä sutamaan pois. Mä oon Ville hämmentynyt, että sä oot tottunut tuohon savupölyyn kumisavuun niinku naamalla. Helppohan se on puhua, kun sulla on noin suojalasin päässä. Kyllä, ainoa se yksinkerta silmälaseja on tuo kumipöly. Ja näytät komeammalta. Kiitos. Oliko tuo kosinta? Kyllä. Eikä se ole täällä missään lähellä. Ei se varmaan kuuntele. Onko tää nyt se sirkkeli tässä kun pyörii? No niin, nyt siinä näkyy. Kaavi Aalto pyörittää isoja pelejä ja keskellä mennään sitten tuollaista kuulemma. Rähtäkielellä sirkkeliä pyöritetään siinä. Ja näin! Sinne ei jäänyt kun sunnuntai Hesari väliin, kun Ami laittelee. En tiedä millaiset vastuunvakuutukset on messujen järjestäjillä, jos siitä oltais vähän nuolastu mutta